Ei mitenkään sillä linssiluudena, mutta... Ei tarvii enää... Aina kuvata. Oliko täällä kameramiehiä? Hollywood on eri paikka. Mene hapoille tuolla. Äijä kauhean vauhti. Se on oikein kunnon speksaukset menossa. Miltäs nuo maistuu, pätkät? Tosi hyvät maistuu. Tää ei se joku hauska homma. Mä en kyllä yhtään muista, mistä me mentiin, niin mä tuun perässä. En mäkään muista, mutta mennään. Se näytti ainakin siltä, että sulla on hyvin hallussa. Mä olin sen yhden kohan kattonut just sen, mistä sanoit, että sä oot vissiin jotain kättäleinenkin tai jotain. Siitä ihan tiedäkö kuusen oksen juuresta. Joo. Se oli aina niin, kun mä olin kattonut, mutta muuten. Ei ole yksi siellä, se, muistatko kun tultiin. Sulla on aika pitkä loikus, missä olisi pienet sikaanit tehty naulasta. Ja sitten sen jälkeen oli pitkä loiva oikee, ennen sitä tietykytystä. Niin siinä mä olin kattonut vähän linjaa, mutta muuten niin sitten mentiin ihan fiilis. Joo, mä muistan sen kohdan. Mä tiedän. Kyllähän sen sappeen rinteen tiedät. Joka sen kivä ja juuri. Tuosta on. Grippit. Mä yritän testaa. Yritän jättää tää niin vasurin. Mä yritän sitten vasurin linjaa sitten ei. Täältä! Oi. Pikkunen Manu siihen vielä lisää, niin... Pikkunen Manu siihen, et eturengas menee juureen yli. Manu tässä on tapeksi vaikea noin.
nappaa se linja, niin tuetaan. Täältä asti ja sitten kääntää vasta osa, mutta on sitä. Varmaan tietysti. Mä mietin just, että pitäisi mennä ulkoon, vai pitäisi kuitenkin yrittää tänne sitten jotenkin. Ehkä tähän saa. Niin, mä ajattelin, että pitäisi yrittää kääntää tuohon, mutta se tarkoittaa sitten tätä. Sitten sitä linja siitä. Tulee. Sinne kääntää. Joo, on sinne itse asiassa pakko tulla. Jees! Mitä täällä on maassa? Kai saa yrittää, että tulee sellainen housu. Ei ihan pieni.
Me nimettiin tää kohta, tai tää rata, poskiseikkailuks. Tää on niin sanotusti päässyt karkuun Särkänniemestä. Se on jostain syystä eksynyt tänne Sappeelle, mutta ei mitään. Hyvin on porukka vetänyt sitä. Ei ole vielä paljon tullut kumiveneisiin reikiä. Teräviä noin. Ihmettelin, että sisuri, niin kauanko kestää. Tuli ekalla kertaa ihan ok. Tuli ihan sillä kovaa. Tänne, tänne? Joo, tuolta vaan ulkoa. Joo. Niin. Koska sun renkaat pysyy auki koko ajan, saa tuolta. Totta. Vettä pitää. Mut tossa ei saa niinku yhtään himmata, kun tossa lähtee niinku renkaat muuten alta. Joo, niin kuin mulla lähtee. Joo. Joo, se niin kuin jarru auki vaan. Joo. Niin yhtään hinnaa siinä. Sitten se luistaa tästä ylitse tämän koko matkan. Ja tossa voi koittaa, jos se vauhti himmaa, niin kuin aina keventää keulaa ja peulakee samalla. Ei joku kamme. Niin. Noi, mitä tää vuoli? Kastelit mut! Noi! Meni pyöhousut. Niin meni.
selviytyy. Kyllä. Tässä rupeaa oikein itseäkin houkuttaa lähteä ajaan, kun katsoo näitä reittejä. On niinku, on todella kuivassa kunnossa joka ikinen pätkä. Täytyy sanoa, että on kyllä kova veto näiltä porukalta, jotka täällä vetää. Hattu päästä.